Moikkeliks että taas Miisa Palokka tekemässä videoa. Nyt olen äitin luona tekemässä tätä videoa ja äitin mies on kaupassa ja mä käyn tossa sitten Läärissä kun kaupassa ja sitten käydään mummun ja vaarilla käymässä ja sitten huomenna sitten taas menen töihin ja semmoista ja ensi viikolla oli vähän 2 päivää olin pois töistä kun olin kipeänä ja perjantaina kävin uimassa tuolla vapaana avustajan kanssa tuolla Ideoparkin vesimaailmassa ja semmoista ja käytiin syömässä Hesessä ja sitten äitin mies tuli hakemassa tuosta linja-autoasemalta ja käytiin kaupassa esillä ja sitten tulin tänne ja hetken aikaa ja sitten menin kotiin ja siellä mä katsoin hetken aikaa tietokonetta ja eilen mä tulin kanssa tänne äitin luo ja käytiin kirpparilla ostamassa. Mä ostin mummulle uuden laukun ja 5 € maksoi. En tiedä, katsotaan nyt mitä mummu tykkää siitä, mutta toista tykkää, mutta juu. Tässä oli tämmönen video tältä kertaa. Moikkeliks moi. Moi moi.